totyjen kunniaksi meikäläisellä on käynnissä tämmönen 50 euron Xbox tai PlayStation lahjakortti giveaway. Sä voit osallistua tähän muun muassa tilaamalla kanavan, tsekkaa linkki videon kuvauksesta, jos sua kiinnostaa tää yhtään enempää. Moi ja tervetuloa uuden Fooddraft-jakson pariin! Tänään taas tehdään ilman twistiä. Viime draftissa me tehtiin aika semmonen oikeastaan jees hybridi, voisi sanoa näin, että vähän sai käyttää oikeastaan luovuttakin siinä. Joten kannattaa ihmiset mennä tsekkaamaan myöskin se, jos oot vielä missannut sen. Koko Fooddraft-soittolista löytyy tuota videon kuvaukset, jos sua kiinnostaa, niin sieltä löytyy kaikki jaksot, niitä on aika paljon. Jos sä tikkaat Fooddrafteista, muista tätä videon tykkää, se on plus 500 tykkäystä, kova juttu. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin harkitse ihmiset kanavan tilausta myöskin, niin et missaisi näitä videoita jatkossakaan. Mutta tässä on meidän formationit. Viimeksi otettiin 352 ja tänään me valitaan 433 holding. Se on ihan jees formation ja kapteeni on enemmän kuin jees, eli striker Ronaldo. Barsa-faninakin täytyy sanoa, että mä en tiedä miten se vaikuttaa niinku Barsa-fani niinku FIFAan. Et totta kai mä tykkään silti pelata tällä kortilla. Tää on ihan loistava pelaaja, joksen kertaa itse pelissä. Ja oikeeseen laitaan me saadaan sitten Inform Dybalaa. Tää tulee nykyään tosi usein. Tai vasta nykyään sen takia, että tää vasta tuli Team of the Weekiin. Mutta tai itse asiassa se ei oo vissiin enää nykyisessä, mutta kuitenkin tuore kortti joka tapauksessa. Niin EA nyt niinku tykkää yleensäkin drastisesti näitä uusia informeja niinku jatkuvasti. Ehkä mä saan myöskin Striker Bale jossain vaiheessa, sitä olisi kiva päästä testaamaan. Varmasti pääsen myöskin testaamaan draftissa ainakin jossain vaiheessa, ellen sitten ihan muutenkin tuu ostamaan ainakin testi mielessä. Mutta otetaan toi Dybala kuitenkin, en mä siihen missä nimessä ole vielä kyllästynyt, ja vasempaan laitaan. Ottaisinko mä tänne kovan kolmen kärjen Neymar, Ronaldo ja Dybala, näin missään nimessä linkkaa toisiinsa. Mutta tiedättekö, olisipahan sitten ratingiä, nimittäin nämä on viimeisiä draftia ennen kuin toty tulee. Ja mä en 188 koita tästä väkisin tunkee, ja siis ei sillä mä en sano sitä koskaan, mutta näissä viimeisiä yrityksiä niin kuin ennen sitä. Mä otan Neymar joka tapauksessa, koska se on kun toty tulee. Sitten mä vaikka 190 Fooddraftia on se mitä jengi tähtää, eikä mä 188, ja siis nytkin moni on saanut sen, mutta mä en oo saanut sitä vielä. Tänne Paulin, ja se on erittäin ideaali linkkaa, ja tohon Neymarin ja Ronaldon välillä, jos niitä haluaa peluttaa molempia avauksessa, niin Paulin jo hoitaa homman. Ja tänne me saatais sitten Inform Torreira, joka on Calcio A:sta, paremman puutteessa menee. Vaihdetaan noita päittäin, tulee plus 9 kemistriä. Ja sitten herra CDM, okei, no täällä on aika nihkeet. Bakayoko, Bender, Carvalho, Fabinho ja Pereira. Otetaan Bakayoko. Ei mulla mitään erityistä perustelua, mutta no tää on hyvä pelaaja. Siinä mielessä hyvät linkit yleisesti, että niinku Ranska ja Valioliiga. Siis nyt ei vaan tähän draftiin ainakaan toistaiseksi linkkaa mitenkään, mutta eipä noista muutka sen hirveästi enempää linkkaa kuitenkaan. LBtä mä otan tänne varmaan ihan Antunesin, niin saadaan sitä La Ligaa Messiin lisää. Kyllä vain. Antunes on ihan ok, se on tullut aika paljon pelattua tänä vuonna draftissa. Se on tämän vuoden niinku draft-legenda / ylipäätään draftissa niinku se juttu, että se tulee niinku tosi usein valinnaksi. Ei nyt silleen niinku IEJana mitenkään kovinkaan niinku helposti linkattavia. Tai siis silleen niinku hyökkäys toi kolmikko on ihan superkova, mut sit esim. Joku Bakayoko. Tänne mä päädyin varmaan Hövedesiin, mut siinä on Juve ja ylipäätänsä Calcio A-linkkiä. Mut kun ei meillä ole vielä Calcio A CDM, niin mä en ihan oikein hahmota vielä, mitä mä tähän haluan niinku tarkalleen. Ja tänne tulisi Inform Hamulus, mikä olisi kiva. Sitten tulee Atspilikehta, mikä linkkaisi Bakayoko, mutta haluanko mä sitä alkaa taas tunkemaan, se on taas ylimääräinen liiga tähän. Ja vähän silleen Vähän hankala, jos niinku sanotaan tälleen suoraa. Sitten mulla olisi niinku Partsakli. Ehkä mä päädyin tähän Partsakliin. En nyt lähde Bakayoko-ideaa toteuttamaan sen enempää. Enkä Hamulsia missään nimessä, siinä ei ole mitään järkeä mun mielestä. Se on liian kaukaa haettua. Voisi toimia, mutta en nyt ota riskiä siinä, vaan meen Partsaklilla. Herra huono stamina, mutta kovat statsit. Sitten RPtä, ja tähän olisi tärkeää saada niinku Calcio A:ta. Kyllä me saadaan Basta tai Karsdorp. Meenkö mä nyt ratingilla ja otan Bastan? Kun Karsdorp on parempi in-game. Mutta ei tää Basta... No joo. En mä voi mitenkään perustella, että toi Basta olisi parempi, muuta kuin se on korkeampi rating. Ja mä valitsen sen. Nämä on viimeisiä chance saada niinku korkea rating ennen totyä. Antakaa mulle se yritys vielä, vaikka mä tiedän, joitain ärsyttää se, kun mä lähden koittamaan korkeita ratingia. Joitain ärsyttää se, sitten mä sitä drafti menee tylsään suuntaan.
Mutta siinä tässäkin mä koitan silti pitää jonkun järjen tässä, että, tai silleen, en tiedä järjen, siis tuossa mä olisin normaalisti ottanut Karstorpin, mutta lähinnä sitä tarkoitin, että mä en koita tehdä mitään yhden liigan mielellään silti, että tässäkin meillä nyt on kuitenkin 3 liigaa, tai 4 liigaa vielä, kun meillä on Bakayoko, mutta Bakayokosta olisi tarkoitus niin päästä eroon, se on se pointti. Mutta mä otan tänne kuitenkin tuon Inform Ter Stegen linkkaa Hövedesiin ja muutenkin noista fiksuin, mutta Chemistrissä on vielä reilusti parannettava, että se on vain 74. Bakayokon korvaaminen tietty jollain paremmin linkkaavalla jeesaa jo paljon, mutta jeesaanko sekään tarpeeksi, en osaa sanoa. Täällä meillä olisi Inform Hazardia ja Daniel De Rossia. Ottaako nyt Chemistriä? Musta tuntuu, että kyllä se on pakko. Koska jos mä nyt otan tähän De Rossia, ei sitä ideaalimpaa todennäköisesti CDM:ää tule. Sitä enempää niin kuin, ei voi kultalusikalla tarjota sitä niin kuin, hyvää linkkiä, ota mut. De Rossi huutaa niin kuin, sille, että valitset nyt mut siitä. Katso kuinka kiukkunen, se on katso Hazardissa niin kiukkuisesti. Teet nyt vie sitä snipuksin valintaa ja näin me otetaan De Rossi myöskin. Se boostaa meidät 86, no se ei kyllä riitä lähellekään. Me täytyy edelleen petrata ja paljon. Mä en tiedä miten mä saan tästä full chemistryn. Nyt täytyy miettiä. Täällä meillä on Ivan Perisitsiä. Otetaan tänne Sanchez, 89 reitteet pelaaja, kuitenkin penkillä sitä ei ainakaan haittaa ole. Okei. Saaks tästä mitenkä chemistriä? Ihan niinku for real. Informe Mbappe, okei, mutta siis miten ihmeessä tästä pitäisi saada plus 14 chemiä? Tähän Marquise olisi muuten pirun kova. Dybala full chemillä, se olisi ite full chemillä. Mut ei sekään riitä, Rollen chemistri kusee täällä, se on 4 chemillä. Vaikeeta tulee kyllä tästä. Musta tuntuu, että me voitaisiin saada niinku reittin kuntoon, mutta ei chemistriä. Katsotaan. Meillä on täällä äijä. Sepä auttoi paljon, että meillä on täällä äijä. Meillä on Coutinho, Umtiti ja Nacho Fernandesia, Vieraa ja Kaije Hoonia. Mä päädyn täältä Coutinhoon reitingin puolesta. Kai on se olisi pieni chance, että se voisi linkata joskus paremmin, mutta en mä oikein tiedä. Otetaan nyt tää vaihtoveska. Tähän Calcio A, tähän Buffon. Yes. Kiitos EA tästä. Se on heti plus 3 chemistriä ja enemmän vaan reitingiä. Kyllä tässä varmaan 88 reitingi tulee, musta tuntuu, kun meillä on kuitenkin Ronaldo, Neymaria, Dybala, Ter Stegen ja Sanchez ja Mbappé, Coutinho. Okei, no osa noista nyt ei niin kovin korkea reittejä. Tuskoisin silti niinku siihen 88 reitingin, mutta chemistry näyttää nyt huonolta. Se ei ole lähellekään tarpeeksi. Tänne Rodriguez, koska se nyt on... Olisin voinut ottaa ton Kulaminkin oikeastaan. Ehkä mä tein tossa virheen No se Kulam tulee... Se Kulam tulee uudestaan. Mietitäs Cancelo. Joo. Eiköhän se Kulam oteta nyt tosta noin. Pitääkö se samana? Joo. Toistaiseksi ainakin vielä. Katsotaan. Meillä on vielä 5 valintaa tekemättä. Tiukkaa, että jos mä haluan tästä full chemistryn, se tekee tosi tiukkaa. Aika mahdoton tehtävä oikeastaan. Mutta, tai en mä tiedä mahdoton, mutta vaikea tehtävä. Vaikea tehtävä kuitenkin. Otetaan tänne itse legendaarista Valbuena, joo. Mä vaan mietin kappiedin hetken aikaa italialinkit, mutta ei siinä ole järkeä. Ei se vaan niinku, ei nää auta. No can do. Denisov tosta noin, tippu reittin 86. Kusahti sekin, reisille meni, ei voi mitään. Sarabia, tuolta noin. Sarabia boostaa 2. Jippii. Miksi draft antaa aina mulle niinku siimaa ja sit se vetää sen takaisin? Tuuppas tänne, reitin takaisin, tuu sieltä takaisin, tipu parilla heti. Niinku mua häiritsee tää, miten niinku draft aina antaa niinku se toivoa, mut no. Tätä tänne kuedes se boostaa taas täällä. Ei siis boostaa, sori. Niin, ei se voi. Joo, ei. Niin joku rollella. Joo. Kyllä mä tajusin. Joo. Viimeinen valinta, Hiro Rodriguez, ja löytyy sitten vielä täältä. Onko se meidän nyt LB sitten loppujen lopuksi? Tämä mikä hirveän älytön kyllä ole. Ei todellakaan. No mä voin nyt valita niinku Rodriguezin, Kulamin ja Antunesin välillä. Kaikki saa saman chemistryn, eihän se vaikuta mitenkään. Jos mä otan tänne, se onkaan 91. Tai jos mä laitan Rodriguezin, niin eikö se ole edelleen 91? Kyllä. Mutta sitten taas Rodriguez on reilusti parempi pallon kanssa.
Arvostaako sitä sitten? Mä vaan tiedän, että Kulan pelaa paremmin. Se on 6'2". Sillä on staminaa. Se pelaa paremmin, okei. Okay. Tää on parempi. Tää on parempi mun mielestä kuin tää Rodriguezin kortti. Jos näin CM:iä, silloin Rodriguez. Tää Rodriguez olisi hyvä CM, mutta en mä halua LB:tä, jolla on 7-7 pace, alle 80 stamina, alle 80 strength, ei mitään erikoista, paitsi sitä, että saa syöttää. Yes, kiva juttu, että saat syöttää. Ja kiva, että sulla on korkea crossing, en mä nouse mun laitapakeilla niin kuin sitä varten voisin keskittää. Mä en keskitä pelissä. Kiva, että sulla on tarkat vaparit. Mä en ammu vapareita suoraan, mä en osaa niitä kunnolla. Toki voisi opetella, mutta mä saan ihan tarpeeksi vapareista maaleja niin kuin pelaamalla lyhyellä. Kiva, että sulla on korkea curve, sinulla ehkä jossain teiltä saapua. En halua siltikä. Composure, se on kiva, että tuolla on korkea, siitä voi olla oikeastikin apua. No sitten taklistatseista voi olla oikeastikin apua, mutta sitten taas, tahdaanko tää paremmin kuin Kulam todellisuudessa, niin en tiedä, mitä tää on vaan 5'11 ja heikompi kuin Kulam. Et Kulam sen, minkä sehän vie taklistatseista, mitkä ei ole muuten heikot silläkään, niin sen sitten taas voittaa niinku koossa ja nopeudessa ja fyysisyydessä ja ylipäätänsä. Joten mun mielestä vaan tää Kulam, niinku jos vaikka olisi Foot Champions-tiimi, mä joikkaan, että melkein jokainen valitsisi ennemmin tän Kulamin omaan tiimiinsä, koska niinku silloin on jotain merkitystä. Laitetaan Dybala takaisin. Rolle on nyt 4 kemillä. Antaa olla. Antaa vaan olla. Eikä saatu 88 reitingiä eikä muuten vieläkään. Se on muuten aika... Eikö me saatu 87? Eikö tää oo 87? Kai se on. Et sä nyt EA jaksa. Et säkään EA jaksa. Onks tää nyt ihan oikeesti joku iso vitsi, että ei oo 87 reitten drafti? Ja miksi mua se kiinnostaa? No ei varmaan pitäis kiinnostaa. Mutta tää on nyt ihan periaatteesta kiinni. No. Miten vaan. Mä oon pahoillani, jos jotain ärsytti, että mä koitin 88 ja kusin se vieläpä täydellisesti. No, kohta tulee totyt, eikä tarvi miettiä sitä enää. Sit mä vaan keskittyä, että mä niinku hankin totypelaaja itselleni. Draftiin ja varmaan normiuuteessakin mielellään. Ja pidän niillä hauskaa. Näin. Otetaan tosta Antonio Ardabal. Niin boostaa sitten vähän Paulinho ja Ronaldoa myöskin. Ja tota Rollekin saa sieltä sitten kunnon kuvan, kun tota noin manageri valittiin. Se on kyllä enemmän, miten noin kuvat toimii. Noissa ei ole välillä mitään logiikkaa. Esim. Rollella oli se normikuva ennen. Sitten kun otti manageri, niin tää vaihtui täällä, mikä se pitää olla. Mut sit Dybalalla oli ennen manageri, että on tää kuva, mikä pitää olla. Neymarilla oli tää vanha, tai oikea kuva jo ennen. Niinku, miten nää toimii? Mihin ne katoo aina välillä? Siis ei, tästä ei nyt pitäisi niinku suuttua, tai enkä mä nyt suutu, mä vaan ihmettelen silleen niinku, miten niinku voi olla. Ja tää on sama ilme ollut monta vuotta, silleen niinku, onko tässä mitään loogista selitystä vai onks ne vaan tolle? Mä tiedän mitä. Hetetään nopeiden instructionit kuntoon, elikkä hyökkäjä stay central, get in behind, press back, laiturit stay forward, cut inside, get in behind, molemmat. CM oletuksilla, CDM stay back, cut passing lanes ja laitapakit. Oletukselle, että balanced attack. Näin. Näillä mennään. Tavoitteena olisi kyllä voittaa. Kyllä mä sen oon vähän niinku melkeinpä teille velkaa. Tai ainakin sen, että mä yritän täysiä voittaa draftin sen jälkeen, mitä mä sähäsin vähän niinku tuossa draftissa, että ei mennyt ihan putkeen. Joten seuraavaksi sitten lähdetään tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä. Oli 5-2-2-1. Löytyi Neymaria, Inform Lukakua, Messiä, Kevin De Bruyne, Ösiliä. Olisiko toi Alex Telles toi Portomia. Sitten oli Inform Naldo, Toprakia, Hamus. Ja Ter Stegenia ja Semedoa, että tota, aika tommonen random läjä pelaaja löyty yhteen. Musta jollain tavalla ihan mielenkiintoinen jopa, että tota noin, niin, tossa on aika paljon pelaajia, mitä ei yleensä draftissa näe. 74 vaan chemistry, mut sen kyllä ymmärtääkin, kun niinku puhui. Vähän tollanen heitetty sieltä sun täältä pelaaja, mut kuitenkin joitain linkkejäkin saatu kasaan, että hei, ihan tommonen siisti juttu, että vähän vaihtelua verrattuna niinku tavallaan, tiettikö, ihan normi draftiin, mikä on yleensä pirun tylsä. Niin tota noin, niin mun mielestä ihan nätin näköinen sinänsä. Mitäs se nyt lagas? Mulla on tässä vielä edelleen jotain tässä OBS:ssä niinku fiksattavaa. Mä oletan, että toi näkyy myöskin teille tollasena kelauksena toi maali. Mun täytyy niinku jotain koittaa fiksata tässä. Tai sit ostaa uusi kone. Meinaan, tota on tapahtunut välillä, siis mitään ongelmaa ei ollut, kun mä oon kuvannut gameplaytä, mutta tällä jälkiselostain
En mä tiedä mikä tässä on, mutta jostain syystä se kelasi tolleen maali. No joka tapauksessa tää peli oli ihan kohtuu selvä peli, että 4-1. Mä siis koitan kyllä fiksata, että noin ei kävisi jatkossa, mutta jos käy, niin tota noin, niin sit käy. Enkä mä sitä välttämättä on heti fiksattua. Mä oon koittanut kaiken näköisiä juttuja. Ehkä mun pitää ostaa uusi kone. Mulla on kyllä ihan tehokas kone, joo, mutta se on jopa vuoden vanha ja mä tarviin kuitenkin, tai siis niinku, mä käytän konetta niin paljon, niin täytyy miettiä uuden koneen ostamista. Kyllä se niinku tänä vuonna on ainakin tarkoitus. Tietysti tätä vuotta on aikaakin 11 kuukautta, että missä vaiheessa. En tiedä. Kuitenkin kerrottiin tokaan pelin 4-3-3 formation tuli vastaan. Nyt oli sitä vähän klassisempaa. Okei, vieläkö kaikkein tylsin drafti. La Liga ja Ranskan liigaa oli siellä. Nyt noita pelaajia ehtinyt pahemmin selostaa, mutta eipä kai se on niin olennaista. Oikeastaan tässä vaiheessa voitaisiin ottaa puheeksi toi meidän jengi, että mitä mä dikkasin siitä, eli meillä oli niinku epäonnistunut 188 full draft yritys, tosi epäonnistunut, me päästiin 91 kemistri ja 86 ratingiin, tää oli ihan farsi yritys, ja meiltä löytyi siis Neymar ja Ronaldo ja Dybala, ja vieläpä niinku 94 Neymar, 90 Dybala ja 95 striker rolle, ei vielä mitkä tahansa versiot näistä. Eli hyvin spesiaali hyökkäys, koko muu tiimi on aika perus, että Kaltsoa alakerta ja keskikenttäkin miinus Paulinho. Mutta tota noin niin, no oli tää ihan jees. Siis niinku, Ronaldossa oli ainoa sääli, että se oli vaan 5 kemillä. En mä tiedä huomasiko sitä liikaa itse pelissä, että niinku muutenkin kemistrin vaikutukset, onko se niin iso juttu. Tiedä sit sitäkin, että mähän pelasin tossa muutama drafti sitten 1 kem Mbappella ja se tuntui toimivan silti melkein yhtä hyvin kuin normien pois. Siitä tuli tehoja ja näin päin pois, mutta kuitenkin siis ei se mikään ideaali kemistri Ronaldolle kuitenkaan ollut, mutta tota, voitettiin kuitenkin tokamatsi tosissaankin ja tota, joo, tää tiimi oli semmonen ihan ok, ei kyllä mikään ihan älytön. Hirveesti nauttinut pelata tällä kyllä, täytyy sanoa se, ja Buffon maalissa. Mä en haluaisi sanoa tätä, mutta en mä halua myöskään valehdella. Mä en tykkää Buffonista yhtään tässä pelissä. Siis joo, maalivahtien varmaan moni teistäkin ennemmin niinku haukkuu maalivahtia kuin kehuu, ja sama on mulla totta kai se on aika luonnollistakin, että sä just niinku haukut enemmän sitä osaa, mihin sä pystyt itse niin paljon vaikuttamaan, mutta fakta on vaan, että Buffon tässä pelissä ei oo eliittiveska, ei todellakaan. Jotenkin se käy vähän hitaalla ja tolleen niinku, en mä tiedä. Mä en vaan, siinä on jotain mätää siinä koko veskassa. 89 overall, pelissä ei tunnu siltä. Mä haluaisin, että Buffon toimisi tässä, mä oikeesti haluaisin, koska mä alustin sitä oikeesti, mutta tossakin kaveri vetää päin, no mitä Buffon tekee päästää. Ja toi nyt ei ollut mikään hirveä semmonen niinku wow, niinku leuat loksaattava esimerkki, että miten se ton pääsi, että aika perusmaali, mutta kuitenkin siis ylipäätänsä siis kun se kun Buffon ei oikein torju mitään, se nimenomaan niinku 84 reflexes ja tota tuntuu, että se on joku 64 about in game. Ja sit toi hyvä sijoittuminen 90 position, niin ehkä, mut en mä kyllä siinäkään mitään eroa huomaa muiden maalivahtien sijoittumiseen. Ja kiva, että sä sijoitut hyvin, mut sit sä et silti niinku reagoi mihinkään, niin eipä sitä hirveesti oo iloa. Ilo ja tota noin, niin tässä nähtiin 245 minuutin maalia klassikko. Eli toi kaveri menee eka johtoon, mut sit mun pitää vielä tasoittaa puoleen loppuun. 3-3, eli Paulo Dybala. Dybala tosissaankin tekee maalia, calm down, rauhoittelen tota kaverista, että älä nyt liikaa innostu siellä kuitenkaan vielä, mutta ehkä ton oli syytäkin innostua, koska tokalla puolella kaveri menee johtoon, toi oli kaunis viimeistely yläpörsään, Messiltä kuinkas muutenkaan, tulee ohjan kameran lähelle heittämään sydäntä, mitäpä muutakaan Messiltä voisi odottaa, no okei, toi ei ole yhtään messimäinen tuuletus kyllä, jos ihan rehellisiä ollaan, ja sieltä tulee sitten Alexis Sanchezilta lisää kylmää vettä niskaa ja 5-3, ai 6-3 tulee jo tässä. Elikkä tota toi pelaa oikeestaan kauniisti syötellen, et niinku vaikka vähän sweaty oli loppuratkaisu, mut silti mun mielestä oli kaunis maa, se oli tosi hyvin niinku puhko parilla syötöllä mun puolustuslinja, hyvin pelattu, ei voi muuta sanoa. Ja sit tulee jo se 7-3. Joo, tää kaveri vei sit lopulta pelin ihan huolella nimiinsä, että tästä vaiheessa mä totesin, että joo, nyt riittää. Säästän sen parikymmentä minsa, mitä tossa onkaan, siis niinku FIFA-peliaikaa, ja luovutan sitten. Elikkä välierässä tuli nouta, ja selkeästi paremmin pelas kuin meikäläinen, ei mitään seliteltävää. Eka puoleka oli tasaisissa merkeissä vielä, 3-3 jo päättyi se eka puoleka, mutta sit tokalla puolella, mä en tiedä minkä vaiheen toi, tai minkä ihme turbovaihteen toi käänsi päälle, vai antoiko se isoveljensä ohjaimen kenties tai jotain. Joka tapauksessa turpaan tuli ihan huolella, et ei seliteltävää. Lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen food draft sitten tällä kertaa. Itse draftia tehdessä ei ollut mikään hirveän hyvä fiilis siitä, että kuinka pahasti tää mun rating-yritys meni pieleen. Että te näette tosta rating ja chemistry, niin se on ihan täysin farsi.
Mutta tota joo, ja itse pelit meni sellainen keskivertosuoritus, että tota välierä on just semmonen, ei mitenkään erikoisesti me suun mutruun, mutta ei myöskään erikoista niinku tuulettamisen arvosta, niin kuin puhuin, ihan ansaittu häviö, että ei mitenkään siitä niinku jäänyt paha fiilistä se, että niinku miten mä hävisin tai mitään, kun siis kaveri vaan pelasi paremmin yksinkertaisesti, ja tähän paikkaan, kun sopii sitten palkintojen lagaaminen, se nyt on ollut viimeiset jaksot niinku oikein El Clasico, että se nyt ei millään lailla yllätä, mutta kuitenkin ne palkinnot tulee tosta sit, kun ne vaan on tullakseen. Eli joo, sieltä tuli jotkut kaksi pakettia, mennään vaan storeen tsiikaamaan, että mitkä kaksi ne sitten mahtaapi olla. Eli ne on tässä, 7,5K ja 15K. En mä mitään erikoisempaa odottanutkaan. Mutta olisiko täällä sisällä kenties se Striker Bale? Kelatkaa, kun sellainen olisi semmonen, mä tsekkasin eilen illalla, se oli vielä joku parin miilin lappu melkein. Varmaan ehkä tippunut jo vähän. Vaikea uskoa, että se missään parissa miilissä kuitenkaan pysyisi niin kuin Inform Bale. Kalliimpi kuin normi rolle. Mä ymmärtäis, jos joku Sif tai Tiff Bale, joka olisi Striker, olisi kalliimpi kuin normi rolle, mutta sentään eka Informi, vaikka se onkin Strikeri, niin ei kai se nyt kalliimpana voi pysyä kuin Ronaldo. Ei mun mielestä millään. Enkä mä usko, että se pysyykään. Ja siis mä kuvan tätä vasta perjantai-illalla, tai tässä iltapäivällä, että tota noin niin, tää varmaan tulee lauantaina jo ulos. Niin ehkä silloin on hinta vielä vähän tippunut siitä. Mutta tästä kuitenkin vielä se 15K päkki. Ja itse asiassa jos täällä ei ole tauluja, täällä on taulut. Okei, katsotaan nää nyt eka, ja sen jälkeen puhutaan lisää. Osko mitään hyvää? Modric! Mandžukić. Damn, mä en ikinä päkännyt Modricia tänä vuonna. Ainakaan muistaakseni. Onko Rakiticia? En ole varmaan sitäkään itse asiassa. Mutta Mandžukić nyt on aika roskataulut kuitenkin, niin tota noin, niin mä itse asiassa katon ihan mielenkiintoista, kun otettiin toi Bale puheenaiheeksi, että mitä se informi maksaa, 90 rated. Eli perjantai-iltapäivästä se on 1,78 miljoonaa PlayStationin puolella, ja mitä sitten se Kristiina on? Ronaldo on normi siis tietenkin, niin se on 1,893, eli joo, kyllä rooli sentään kalliimpi. Mutta mielestäni siinä on vielä enemmänkin hintaeroa, että niinku, ei Bale ole kuitenkaan lähellekään roolen tasoa Fifassa. Fifassa, kumpi teemmeistä on parempi Fifassa, Ronaldo vai Bale? Mitä mä tiedän, että jotkut kyllä dikkaa siitäkin, että miten Bale pelaa niinku tässä pelissä. Mulla se itellä, no ei se huono, mutta siinä tökkii joku aavistuksessa. Se kääntyy sille aika heikosti, kun se agility on semi-matala ja tälleen. Ei se mikään ihan turhake todellakaan on. Niin kun mä tykkään kyllä siitä pace ja strength kombinaatiosta, ja plus on ihan jees viimeistelemäänkin. Varsinkin vasemmalla jalalla, oikealla jalalla se ei ole mikään niin hyvä, kun sillä on vissiin toi 3 weak footi vaan. Mä tykkään ihan tästä kitistä, tästä Krakovan. Ja fun fact, mä oon myöskin käynyt Krakovassa, Puolassa. Oli tota noin niin rippileiri. Siitä on kyllä aika. Itse asiassa mä en muista, oliko se Krakovas vai oliko se, että me käytiin siellä niinku kerran sillä ns. Isommassa kaupungissa. Mä en nyt ole varma ollenkaan, mutta kuitenkin on ainakin käynyt tuolla Krakovassa. En ole sitten muuten käynytkään Puolassa, mutta muuten muistan vuoden 2012, ja mistä se on jäänyt enemmän mieleen, no joo, ei sitten muutenkaan niin kauan aikaa, tai no sitten jonkin verran, mutta kuitenkin siis, niin kuin mistä muistan, niin 2012 EM-kisat oli silloin käynnissä, kun mulla oli rippileiri, niin sieltä sitten tsiikailtiin pelejä sen verran, kun pystyttiin, ja meillä oli aina, just kun toka puoleka alkoi, niin iltahartaus, varmaan te tiedätte, jotka olette rippileirillä käyneet, mutta tota, se on ehkä mä kerron joskus sitä enemmän storiaa, ei kuitenkaan varmaan tähän draftin loppuun. Sitä kannattaa kertoa sen enempää. Mut hei, sellainen draftijakso tällä kertaa. Saatiin jopa taulupelaaja Mario Mandžukić. Enempää ei voi kyllä vaatia, että noin huonon draftin tekemisen ja pelaamisen jälkeen. Hei, jos dikkasit tästä videosta, muista tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta. Tässä vielä on myöskin koko Fooddraft-soittolista ehkä pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkitetty videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!